Hyvää huomenta, kello on 7.55 ja minä aloitan tällä kauniilla auringon nousulla matkaani. Pihalla on ehkä +3, +4 astetta, eli kun korkeuksissa ollaan, niin kylmämpi on aloittaa. Puolet Albergen porukasta on jo lähtenyt, suurin osa on herännyt 6:00. Jotenkin mulla olisi sellainen kuvitelma, tai voisin kuvitella, että he suuntaavat tänään Santiagoon, eli 40 kilometrin päivä. Koska minkä takia muuten kukaan lähtisi 6:00 ja sen tekee vaan 24 kilometriä niin kuin minä. Eilen illalla tosissaan sain ruokaa, söin ruokaa siinä 5 hujakoilla. Ja se nyt oli se ruoka vähän sellainen alkupala, että ei siinä nyt oikein hirveästi syötävää ollut. Että tein sitten sen tempauksen, että kun olen aikainen puhelinta räplännyt, niin menin 7:30 sitten nukkumaan. Ja herätyskello soi vasta 7:30, mutta tosissaan silloin 6 hujakoilla on herännyt muiden kellojen soittoon. Tuossa huoneessa oli pelkästään naisia, kukaan ei kuorsannut. Nukuin tosi hyvin, pyörin ihan hirveästi, mutta sänky oli tosi hyvä sun muuta. Ei tässä mitään. Tänään tosissaan 24 kilometrin päivä, eli ei ole mikään kiire, mutta tiedän oman tahtini. Eli todennäköisesti kävelen aika hujakkaa senkin matkan. En tiedä monet hostelli aukeaa, jos se aukeaa 4:00, niin voin sanoa, että ei ole hyvä tämä juttu. Mitäs muuta? Huomenna jälleen kerran Santiagossa ja sitten keskiviikkona bussilla muksia ja sit alkaa se niinku viimeinen repeämä. Eli heti keskiviikkona aloitan muksiasta, kävelen Lirekseen, koska en henkkoht pidä muksien kaupungista tai kylästä. Ja sitten Lireksestä Santiago on se 15 km, ja sitten mulla on vielä seuraava päivä vapaa, ei Santiago kuin Finisterra. Tämä on vähän ristiriitaista tämä aamu, kun pitäisi kävellä hissun kissun, mutta jos mä kävelen hiljakseen, mä jään tuohon portugalilaisten rykelmään. Sitten taas täällä on niin kylmä, että haluais kävellä nopeasti, mutta sitten ei ole käytännössä mitään hyötyä. Sitten taas mä pissattais, mutta sitten jos mä pysähdyn, niin mä päädyin taas tuohon portugalilaisten rykelmään. Mun pitäisi periaatteessa kävellä nopeampaa, että mä saan vähän välimatkaa niihin, että mä voin pysähtyä pissalle. Tää nyt ei tää aamu oikein toimi. Eikä tässä oikein näytä olevan mitään kahvilaakaan tiedossa. Niin. En tiedä mitä teen, pissaanko housuun. Se lämmittäisi ainakin hetkeksi. Noniin, ensimmäisen 4 kilometrin jälkeen aamupala syöty, eli kaakaa tää croissanttia. Ja oli vähän niinku pakko lähteä alta pois, toi tuli niin täyteen toi kahvila portugalilaisia, mikä on tietysti nyt hyvä aika mun jatkaa matkaa, niin mä pääsen niistä nyt toistaiseksi ainakin eroon, ja niillä on muutenkin niin jotenkin sellainen hidas tahti, että vaikka itsekin tässä löntystelen, niin pystyy silti kävelemään yksin. Toinen tauko pidetty jo, tällä kertaa kahvitauko. Pienen kahvin siemainen, eli nyt saattaa olla vähän haasteita kävellä hitaasti siinä vaiheessa, kun se puskee päälle se kofeiini, mutta yritellään löntystä ja kerätä kaikki leimat, mitä tältä päivältä saa. Mulla on kuitenkin vielä 14 paikkaa täyttämättä ja mulla on tää päivä huominen aikaa, niin
niin saa kyllä tehdä aika paljon töitä sen eteen sitten. Niin, ja soolailee osa, en tiedä monesko, mutta siinä missä kamina meni suoraan, niin minähän lähdin sitten oikealta kiertämään, koska no, ei tää nyt paljon kierrä, parista metriä, mutta tälle matkalle osuu kirkko, mistä ehkä voi saada leiman, ehkä myöskin kahvila, ja kylmä on vielä, joten näillä mennään. Vaan ei ollut kirkko auki, eikä myöskään ollut kahvilaa tai mitään, mutta pääsin pään rauhassa puskapissalle. Olisi vaan pitänyt pyyhkäistä tänään se 40 kilsaa tonne Santiagoa ja sitten siellä ottaa se yksi lepopäivä, mitä tästä päivästä olisi jäänyt iltajäljellä. Tää hitaasti käveleminen on niin tylsää. Ja sitten jos ei tuo Sigueirassa ketään, kuka puhuu englantia, niin voi sanoa, että kyllä niinku jossain vaiheessa menee ihan nuppi sekaisin taas. Ai, täytyy varmaan istua johonkin ja ottaa niitä teksasilaisia, että jos ne vaikka lähtisi illalla mun kanssa syömään tai jotain, en tiedä, ihan sama kuin saisi nyt jonkun kanssa jutella. Tää rupee pikkuhiljaa niinku pännimään tää hiljaisuus. No niin, nyt on 3. taukokin pidetty, eli pysähdyin jälleen kahville. Ja arvatkaas, kenet mä siellä näin. Siellä oli tää teksasilainen perhe. Niille ei ollut löytynyt sänkyjä tarpeeksi, niin ne oli sitten mennyt taksilla seuraava paikka. Eli ne on tänään kävellyt vaan 5 kilometriä, mutta ne jäi sinne vielä kahvittelemaan, niin mä tästä hipsuttelen eteenpäin. Kyllä ne mut tästä ehkä kiinni saa, jos mä tarpeeksi hitaasti käpyttelen, mutta vielä olisi 13 kilometriä jäljellä. Sitten olisi päivä pulkassa, kello on joku 11, että hissun tässä mennään. Eli pizzaa syötä lounaaksi, nyt odotellaan, että kun tulee avaamaan Albergen oven. Viileitä on ainakin varjossa, mutta kohta suihkuu ja sitten etsimään ehkä leimoja. Äsken sain 2, mutta lisää. Hirveä vaiva oli päästä ylös sängystä, että lähtisin katsoa kirkkoa, mutta lähdin kuitenkin. Kävelin 0,5 kilometriä kirkkoa. Kirkko oli kiinni. Niin kuin kaikki muutkin täällä. Olisin pitänyt vaan uskoa tuohon intuitioon, mutta ei väkisin. Ei se mitään. Katsellaan, jos löytyisi muualta jotain leimoja vaikka.